ja näin Vähämäki siinä valmiina vedetty. Vähämäki myöskin hänellä siellä taustalla, kun on saanut myöskin tuon kaluston, eli näin siellä tosiaan nyt sitten valmiina Heikki Leinonen, Kari Kilvenoinen, Toni Reijonen, Marko Parkki ja Roni Kauppi kolmantena 2007 Tuukkuuden siellä lähtövälillä mennään ja Katin Kooman Lakeuden urheilautoilla Volkswagen Golf nelosella. Mäkiniemen ajoitti näin sekaantuneen sieltä Ollila Ollila tuli kyllä kovaa. Kari Karhu kakkosena 1.56.62. Tämä on sitten Kevan aika, niin se nähdään tuosta oikein päästä. Ja siellä ne seniorit vetävät todella upeita aikoja ja näin sieltä 3.7 sitten Eemo Kokko täällä Markku Kokonen ja sitten näin siellä on jo luokan 18. Sotoskunnan sieltä nyt sitten jo Hallian Toppakin saamassa lähtölupaa. Nyt täällä posteri kerroo Hallian Toppaa. Tämä ruokaisesti pohjaa, siinä on vielä tulemassa Norjan Tappo ja Lähtöruuhan on ilmassa, eli nyt hänellä päästä. Toisella vedolla ensimmäinen veto 1.50-1.88. Sitten Mika Lemmetti, 17. luokan 4.1. haastatteluun. Myöskin sinne välittömästi ilmoitusta on ollut vuosi sitten Jutta Vähän. Sitten haastatteluun Tomi Hallia, luokan 7 voittajana, Janne ja Ruonen luokan 1 voittajana, Jori Nousiainen luokan 2 voittajana, Mika Lemmetti luokan 4 voittajana, Jukka Vähämäki luokan 6 voittajana ja sitten Jyrki Korpi luokan 3 voittajana. Eli luokkavoittajat nyt sinne haastatteluun sitten ja näin sieltä tulee sitten tässä vaiheessa numero 6, eli Matias Savolainen Jukka Alalantela. Sieltä tuli Matias Savolainen, että oli Reisinkin Volkswagen Golf. Savolaiselle 2.03.5 sekuntia tuota parannusta Jukka Alalantela 2.03.5 Mäkelän Marjantila tuolla Savolaisella ala-lankkeella tietysti asiakavaajalle sitä avista siellä Miro Kuusisto, Kuusikonen luokka Kuusisto kautta joukkoina, kun sinen Juha-Pekka Suuronen sitten perusteellinen ja sitten mennään tuohon luokkaan 10 joko korkeutuloina häyrinen varmaan. Ja mennään vielä tuohon Lehtien luokkaan, eli kakkonen luokkaan. Lakeuden Hydro Oy ja oma napsu
kukkaro siellä taustajoukkoina hänellä kunnia, ja sitten punapuolella sieltä sitten pariksen jälkeen. Ari Nousiainen Lapinlahden autoille, Roine DS3 R3.